Hän on viimeiset 15 vuotta varannut tuon pitäjän näin kirkon häitä varten. Sieltä soitti sitten toi pappi, että kannattaako varata joka vuosi, kun sitä ei ole nyt sit tullut kuitenkaan käyttöön. Että kannattaisiko ensin hommata mies ja sitten mennä naimisiin. Mä sanoin sille, että tässä on paneskeltu kuukaa 15 vuotta niin kuin kanit, että kyllä mulla mies on, vaikka ei aamentaa ole. Niin sehän meni ihan hiljaiseksi.